Tuossa nurkan takana lähellä on pieni vanha idyllinen silkkisali, mutta se meni aikojen myötä sitten tosi huonoon kuntoon ja viime syksynä muutimme tähän uuteen tilaan, jossa nyt ollaan. Tämä on siinä mielessä harvinainen paikka, että tässä on kaksi teatteria samoissa tiloissa. Että tämä synergia on tosi hieno. Täällä on tilat silleen ei tyhjä käytössä. Ja ei pelkästään, että täällä on uudet opeat tilat, nämä on myös ekologiset, nämä on saavutettavat, nämä on työturvalliset. Että täällä on monta asiaa siis aivan upeasti. Teatteri Vantaan syksyn ohjelmiston käynnisti Johannes Salomaan vetämät silkkijatsit. Ja siitä jatketaan sitten lasten esitysten myötä draamaan, Dariofoon, Avoin liitto ja paljon muuta. Tanssiteatteri Raatikko on tietenkin erikoistunut lasten ja nuorten teatteriin ja meidän syksyn pääteos on Risto Räppä ja Villikone. Ja tää on siinä mielessä spessu, että se on eka kertaa kun Risto räppää ja tehdään tanssin keinoin. Tervetuloa silkkitehtaalle!